Tää on fit.fi, äänessä saunamies ja fiittaamassa tänään. Iivo. Mitä sä jää? Ei, hyvää, hyvää. Just tuli uusi sinkku pihalle ja levy aloitellaan, että pitäis tulla tossa ihan, ei tässä ole kuin pari viikkoa. Joo, tosiaan vintage. Mitäs mietteitä siitä? Miten tää niinku lähti rullaamaan? Mitä taustaa sulla on? Tai on jotain semmoista, mitä jengi ei ole aikaisemmin oikeesti kuullut. Siis koko elämäni mä oon tehnyt musaa, mut sit joskus 20 vuotta sitten löysin sit sattumalta tuota vahingossa Nassin Ilmatekijä. Sit se niinku lähti siitä pyörimään ja sit me niinku oikeastaan oli heti alusta asti sillä lailla, että mä en löytänyt niinku semmosia biittejä, niinku että kukaan ei oikein niinku frendeistä tehnyt biittejä. Sit me oli sillä lailla, että mä haluaisin kuitenkin omia biittejä. Niin sit se tuntui jotenkin luontevalta alkaa ite väsäämään ja sit siinä no samalla tiellä ollaan. Ja nyt sitten joitain vuosia sitten mä rupesin miettimään sillä lailla, että mä oon aina niinku tykännyt semmoista tosi paljon artisteista, jotka ei edes tee räppiä. Ja sitten miettinyt aina, että mä haluaisin tehdä niinku semmoista musaa kanssa. Niin sitten mä rupesin miettimään, että no mitäs tulisi, jos niinku sotkisi näitä kesken. Ja nyt siitä tuli levyllinen ja ihan hyvän vastaanoton se on saanut. Joo. Mikäs päivä tää levy tulee sitten ensi vuoden puolella? Se on 11 päivä. 11 päivä, joo. Mitäs 11 päivä muuta tapahtuu? No silloin varmaan kavereiden kanssa juhlitaan sitä, että levy tuli pihalle. Ja alun perin meillä piti olla levyjulkkarit silloin, mutta sitten koska ei saatu hyvää venua siihen, niin päätettiin, että vedetään levyjulkkarit 4. päivä, eli viikkoa aikaisemmin. Okay. Vedetään niin kuin sillain ennakkoon se koko levy. Joo. Eli missä se on sitten kuunneltavissa, jengi tietää ollut paikalla? Eli levyjulkkarit on Helsingin On The Rocksissa, tuolla Mikon kadulla, ja sitten levyn voi löytää sitten niin kuin Deakin ja Spotifysta, ja vinyyliä saa sitten esimerkiksi X:stä ja Katin tavarasta. Joo, siistiä. Mut sano vielä, mun oli tosi vaikea genreen lyödä tätä. Mihin tää kuuluu? Mikä genren musiikkia tää on? Se on hyvä kysymys, koska mä en ole itsekään niin kuin vielä oikein pystynyt tietämään, että mihin genreen mä ton laitan. Ja sit mä oon yrittänyt kysyä tätä ihmisiltä ja jotkut on sillä lailla, että no siellä on niitä poppijuttuja ja sit siellä on semmoista niin kuin suomirokkivibaa. Mut sit jossain vaiheessa mä ehkä tuli semmoiseen tulokseen, että mä annan vaan kuulijoiden päättää sen itse. Ja sit niin kuin lokeroida sen, koska mä en niinku en itsekään niin oikein vielä tosiaan niin tiedä sitä. Ja sitten me on vaan sillä tavalla, että no, se on kiva musiikkia. Se on kyllä hyvä ja kiva musiikki nimenomaan. Soitin tosi Oulualla kanssa serkuille ja mummille kanssa, ne oli ihan fiiliksissä. Mutta otatko ittees? Koska mä löydän siitä jotain Herra ylpeä ihmiset fibaa. Uskot täällä oikeesti jotain pientä. Mulla on se, että mikä tästä tulee mielestä, mä kuuntelin musiikin. Hetkinen, tässä on jotain. Ei ole ainakaan tietoista otettu. Ei. Meillä on tuon kohteliaisuuden. Okay. Kyllä ihan täysin. Me on kuullut siis semmoista palautetta kanssa, että siellä on niinku, jotkut olleet Samuli Putro-viboja sieltä. Ja sitten mulla ehkä olikin niinku tarkoituksena tossa, että minä halusin, että toi levy ja esimerkiksi just Vintage kuulostaa myös semmoisilta artisteilta, mitä minä olen tosi paljon itse fiilistellyt. Jotka on just sitten niinku just Samuli Putro, Pariisin kevättä, Vestaa, Ismo Alanko, tämän tyyppisiä. Joo. Eli siinä on vaikuttajat Suomen kentiltä. Entä kansainvälisesti? Mitä sä dikkaat kuunnella? Kansainvälisesti? Niin. No nyt viime aikoina, mä en tiedä jostain syystä, mä oon hurahtanut Ari tuohon Lana Del Reyhin. Okay. Ihan hulluna. Minä siis sanoa Ariana Grande, koska mun yksi kaveri pakottaa sitä, mitä aina jäsikan. Että on menossa keikalle. En ainakaan vielä, katsotaan. Mutta onhan siellä sitten, kyllä siellä on ne omat niinku, juttusa sieltä esimerkiksi rappikentältä, jotka on just silleen pitkä linjan juttuja. Että siellä on Jedi Mind Tricks, Immortal Technique, Ren jutut, Nassi jutut, kaikki niinku tämmöiset. Joo. Mitäs sitten omassa tuotannossa? Ketä kaikki tässä on mukana? Teet sä oikeasti kaikki ihan itse? No toille me meni sillä lailla, että kaiken muun me on tehnyt itse, paitsi masterointi on ton Tommi Sokin puolesta tehty ja sitten toki vierailijat kirjoitti omat osuutensa. Okei. Näin. Oliko siinä miten paljon akustista vai onko kaikki tehty koneella? Siellä on itse asiassa
tehty tosi monia instrumentteja sillä lailla, että ne on ensin soitettu kyllä akustisesti, mutta sitten niinku osa saattaa olla sitten niinku myöhemmin fiksattu niinku koneella. Ja. Koska se kuulosti siltä, että siellä voisi olla oikeasti joku orkesteri tai joku muu, tai bändi tekee niitä, mutta kuulosti kyllä tosi makea. Että käykää ehdottomasti tsiikaa, suositteleen. Mitä sä ja muuta? Vuosi vaihtuu, onko uuden vuoden lupauksia? Uuden vuoden lupauksia? Niin. Lupaan pitää enemmän yhteyttä äitiin. Okei, okay, äidille terveisiä. Äidille ja iskelle terveisiä. Okei, okay, se on ihan hyvä lupaus. Mä voisin oikeastaan pitää tuon saman lupauksen. Ja nämä on niitä, mitkä pitää, koska nämä äidät on. Joo, haluatko kertoa vielä terveisiä jengille? Kaikille ihanille ihmisille, ketkä on käynyt kuuntelemassa musaa, jatkakaa samaan malliin. Se on aina ihana kuulla, jos ihmiset tykkää. Hirveän pitkä litania kavereita olisi, kelle voisi laitella terveisiä. Ja Jerelle, Häkkilälle, Ilelle, koko porukalle, niin terveisiä. Ensi vuonna tehdään siistejä juttuja. Kuulostaa hyvältä. Tein kiitos Jelle haastattelusta. Tämä oli fi.fi.